Missä tuolla? Vanhassa maestrossa. Ahaa. Mä en muista, mikä sen nimi silloin oli, mutta kyllä se sama huoneisto on. Siinä Fredrikin kadulla? Juu, justiin. Joo. Ai se oli Muusikkojenliiton konsertti? Niin, toki ne tarjosi aina illalliset ja brengut. Ja joo. Esiintyjille. Ai jaha, semmosia mä en tiennytkään. Joo, me soitettiin sitten mukaan viiden musiikkia ja soitettiin bebopia ja joo. Aika myöhään. Et muista vuotta. No en. Siis, minkä ikäisenä sä olit? Minkä ikäinen sä silloin oli? Mä olin 24 vuotta. Mä tein muita hommia ja. Aha, just. No mikä sut sai musiikkiin sitten? No mä kuuntelin levyjä ja ajattelin, että saisin tuolla itsekin tehdä. Niin. No opettiko sua kukaan vai itsekö opiskelit? No itse mä opiskelin ihan päästä päähän. Joo. No minkälaista musiikkia se oli aluksi? No mä olin tanssibändeissä ja soittelin ja. Oliko sun instrumentti sieltä alkuun tämä saksofoni? Joo, kyllä. Et ole muita instrumentteja käyttänyt? No sit mä hankin huilun. Mutta en mä saa sitä nykyisin. Edes ääntäkään. Niin. No, oliko sulla saatko sä apua niin kotoa tähän musiikin aloittamiseen vai oliko se ihan levyjen kuuntelu ja kun sä ton ikäisenä aloitit, että oliko sulla kannustajia siihen? No, oli mulla niitä selkää taputtajia. Ja. Niin. Sun ensimmäinen, koska sä hankit sen silloin 24-vuotiaana tämän ensimmäisen instrumentin sitten? Joo. Ja sulla on niin kumminkin äiti ja isä kumminkin ollut musikaalisia, että sitä kautta on tätä musikaalisuutta tullut. No se tuli ihan niin kuin tyhjästä. Just. Onko sulla jotain sellaisia vaikutuksia, ketkä muusikot tai mitkä muut vaikutti tuohon alkuun? Mä en osaa sanoa. Mun paistaa toi lamppu suoraan päin näköön. Pitäisikö se pistää pois? Joo. Mä pistän sen pois. Joo. Noin. Sä et osaa sanoa. Olisiko sinulla jotain esikuvaa ollut? No levyllä. Niin levyllä, niin. Levyjä. Siellä aikaa oli noita savikiekkoja. Joo. Oliko siellä joku semmoinen soittaja, joka olisi ollut sellainen? No, me harrastettiin paljon Akrekarin kanssa. Joo. Ja sitten
sitten mulla oli semmoinen Rauno Ahonen, jonka taisi olla kovasti kuunneltiin lävyjä. Ja joka kävi meillä istumassa. Se ei halunnut näyttäytyä. Siellä on. Ja se. Älä tykkää Paavo. Mä halkostelen. Ei mitään. Se haittaa yhtään. Et sulla oli niinku tämmönen kotimaisia, mutta oliko sulla mitään ulkolaisia semmosia esimerkkejä? Semmosia muusikoita, joita sä dikkasit silloin nuorena? No, sotapäkki aikana, vuonna 1948, mä olin Ävelliössä Ruotulaisessa. Joo. Siellä oli Viitamäen bändi. Joo. Siellä oli Viitamäet ja Suojärvi. Joo. Joo, soittelit se heidän kanssa? En soitellut. Kävit kuuntelemassa? Joo. Ja sitten oli semmoinen musiikista innostunut rumpali kuin Alpo Snellman. Joo. No sen sotaväen jälkeen niin perustit sä itse oman bändin vai olitko sä jonkun bändissä sitten? Ei kun mä olin ne. Älä välitä. En. Vai koska sä perustit oman bändin? Ensimmäisen. Koska mä suunnilleen. Kuule, mutta mä muistaisin edes suurin piirtein. Tai koska sulla on ensimmäinen julkinen keikka? No, mulla oli silloin 50-luvulla. Niin. Tarkemmin mä en muista. Joo, missä se oli? Se oli täällä Tampereella vai? Se oli Nokian tanssilavassa. Aha. Silloin mä. Ja soitit sen jonkun bändissä silloin? Joo. Kenen bändissä muistaksä? Kuinkahan se oli? Onko se ollut näitä Afrikaneja? No se oli sitä aikaa. Joo. Sä et muista, ketä muita siinä oli? No siellä oli sen muista puolesta vissiin et muista semmoista. No Agrekarin sä muistat. Joo. Ja Paavo Parttio. Joo. Se oli mainosmiehiä myöskin. Joo, kyllä. Tunnen hänet, joo. Sanavalmis yksilö. Niin, kyllä, erittäin sanavalmis yksilö. Edelleenkin. Joo. Oliko se näitä Pelimannin poikia sitten? Ei, ne oli omassa kastissaan. Aha. Te olitte ihan toisissa sitten.
niin me oltiin siellä kuuntelijoiden puolella. Enemmän, niin. Joo. Mä sitten mä vaan kuuntelin kauheasti ja kauhean innokkaasti. Että... Sitten itse harjoittelin. Joo. Se oli semmoista tragikoomillista harjoitteleminen. Mulla ei ollut mitään opettajaa. Ja... Kaverit vaan sanoo. Joo. Mä menin vaan Helsingin konservatorion tranku sarjelukan koneeseen. Joo, joo, jossa tuli sitten Sibelius Akatemia. Myöhemmin, joo. Joo. Lukas opettajas oli siellä sitten. Mitä tää? Siellä konservatoriossa. Kuka sun opettajas oli siellä? Siellä oli... Mä pääsin sitten heti tonne Olli Hämeen bändiin. Ahaa! Joo. Just. Ja... Ja siinä soitti sitten nää... Ketäs siinä soitti silloin? Se oli Hämeen bändissä. Siellä oli... Samalla luokalla muuten konsiksessa, niin. Siviksessä, niin oli... Oli pianisti Raimo Roiha ja, joo. Ja sitten on siellä joku toinen. No oli siellä Unto Haapa-Aho. Ai Haapa-Aho, mutta joo. Meidän soitti pitkään Olli Hämeen kanssa. Joo, niin se oli, joo. Ja Kuopiossa oli semmoinen... laulaja... Lassi Tulomeko. Ei ollut, vaan Jorma Lyytinen. Jorma Lyytinen, joo, laulo tangoja aikaa. Joo, ja hyvin laulo. Hyvin laulo, joo. Se kuopiolainen? Joo. Ahaa. Kuinka kauan sä soitit tässä Olli Hämeen bändissä? Meillä oli Laila Kinnunen. Oli joo? Joo, mä olin, sanotaanko vuoden. Joo. Noin vuoden. Kaikki on mun muistissa noin. Noin, just. Ei sitä voi muistaa kaikkea. Ei ole mikään. Kaikki häipyy vaan sinne niin. Usvaan. No niinhän se on. Niinhän se on. Kaikkia ei voi muistaa. Ei. Joo. Mutta sen Olli Hämeen bändin jälkeen, niin mihinkä se sitten meni? Niin mä olin silloin, sitä ennen mä... Niin. Mä olin Ossi Runteen... Joo. Bändissä, joo. Joo. Ketäs muita siinä oli? No siellä oli... Tällainen... huumorikunnia, niin kuin
soittaja kyllä se on. Ja mä en muista, kuka se Pauli Vaitoja. Pauli Vaitoja, joo. Semmoinen lähti kotipiteellänsä sitten. Joo, kirkko. Urkuriksi ja... Kanttoriksi? Joo. Ahaa. Mut soitti Ossi Runteen bändissä? Joo. Ahaa. Oliko sinä ketään muita siinä oli? Siellä oli... Martti Huttunen. Joo. Soitti bassoa ja... Sitten oli... Nalle Karhuri. Joo. Kotkalainen kundi, niin tästä oli se rumpali. Joo. Ehti sitten tässä välissä kertoa kenenkään kanssa. Se oli, tapasi Pekka Kontto. Mä olin mainostoimistossa töissä. Ja me tehtiin, mä en muista, tehtiinkö me siljalainen musiikkia vai mitä musiikkia me tehtiin, mutta sä olit siellä semmoisessa palaverissa mukana. Ja kyllä mä oon kyllä käynyt kuuntelemassa sua useamman kerran nuorena. Joo. Joo. Kun mä olin mainostoimistossa pitkään, mutta sitä ennen mä olin ollut telkkarissa töissä. Ja sä oot ollut sielläkin soittamassa jossain ohjelmassa 60-luvun alussa. Joo. Mä olin kuvaussihteerinä. Joo. Joo. Olis Orvo Kontio siellä? Orvo Kontio, joo, oli siellä. Se on vissiin kuollut. Mä luulen, että hän on kuollut jo, en ole pitkään aikaa kuullut mitään. Mutta silloin 60-luvulla hän oli paljon hyviä muusikoita, oli niin kutsuttiin studiomuusikoiksi, jotka ei varsin tietysti jokaisella oli oma bändinsä, mutta soitti sitten niin ohjelmiin. Joo. Joo, ja semmoisetkin sä oot ollut mukana. Kyllä. Joo. Mut sä oot ollut sitten ulkomailla, etkö olekin? Juu. Mä lähdin sitten, innostuin toi Heikki Sarmatro. Joo. Antoi esimerkin ja mä lähdin tuonne Amerikkaan ja... Kuinka kauan sä olit siellä? Mä olin siellä aika kauan. Mä olin Bostonissa 2 lukukautta semmoisessa... Niin siellä on semmoinen opisto. Joo. Berkeley, joo. Joo. Mitäs vuosia ne oli, muistat sä? Se oli... 70-luvun alkua. Just. Ja soitit sä ihan kuuluisia muusikkoja kanssa siellä? Joo. Keiden kanssa muistaakseni? Niin sä opiskelit siellä, joo. Niin mä opiskelin siellä ja... Kyllä sä varmaan soittelitkin siellä. Mä soitin. Siellä pantiin bändejä sit pystyssä ja... Niin muistatko sä niitä, ketä siinä oli niissä bändeissä? Ei, mä en kuule muista niitä nimiä. Nimiä. Just joo.
tuliko se sitten takaisin Suomeen vai? Joo. Ja mitä sä sitten teit? Olit sä sitten niinku, oliko sulla bändi vai olit sä telkkarityössä vai missä sä olit? Mitä sä teit niinku enimmäkseen sitten? Mä tein sovitus. Niin sä olet sovittanut paljon, joo. Hommia ja... Sä teit noille eri bändeille sovituksia? Joo, kyllä. Ja vokalisteille. Just. Kenelle niistä? Taustoja. Just. Mikähän niitä oli? Tapio Heinonen oli se, joo. Se laulaja. Mata Väärinen, Samettiäinen laulaja. Just joo. Joo. Ja sitten oli Lea Laveen. Joo. Mutta sun kumminkin sun elämässä on tätä soittamista ollut, että sä et ole mitään muuta työtä tehnyt. Että sä et ole missään muissa hommissa ollut. Olen kylläkin. No niin. Mä olin Ruotsissa. Joo. Koska sä olet siellä? Mä olin hankkimassa rahaa saadakseni kunnollisen saksofonin. Aha, mitäs vuosia silloin elettiin? Silloin elettiin, mitähän vuosia, kuule, odotas. Suurin. Viis, 60. Vaikeutta. Joo. No mitä sä teet siellä, että sä et vähän? Mä pesin ravintoloiden keittiössä astioita ja... Aha, tiskaaja. Joo, ja se oli yleensä se harrastettu ammatti. Se oli semmoinen rahantienausammatti suomalaisille monelle. Joo, jotka ei... Se oli koulutustani vastaan ammatti, koska mulla ei ollut mitään pätevyyttä. Mä hyökkäsin. Ja sit mä olin pitkän aikaa tuolla, missähän se oli mulle. Onko Suomessa vai Ruotsissa? Se oli Tukholmassa. Aha. Et sä et muista tarkemmin missä siellä? Juu. Lilla Essinen. Se oli semmoinen sitten mä olin sen lisäksi vielä mä en muista. Kuinka kauan sä olet siellä Ruotsissa kaikkia? Mä olin siellä... Suunnilleen.
voisin sitten keksiä jostakin asuntoa, että mä ehdin sinne tiskiin ja sitten, niin. Sitten tuota, no mä yksi kerrallaan. Ai yksi kerrallaan, joo. Joo. Mulla ei ole vakituista asuntoa ollenkaan ja mä vaan harhailin ja mä ajelehdin Tukholmassa. Niin kuin sen Adolf Hitler Wienissä. Ja mutta sä et rahaa niin paljon, että sä ostit uuden saksofonin. Joo, mä en juonut brenkkua enkä tehnyt mitään, minkä mun olisi mennyt rahat, mutta mä sain kokoon jättiläismäisen summan. No niin. 800 kronia. Niin. Ja se oli... Se oli paljon siinä. Se oli paljon. Niin oli. Ja sillä mä sain sen... Soittimen. Joo. Sellainen tunnettu basisti kuin Simon Brehm. Joo. Oli siellä Nordiska Musikförlagetissa. Joo. Ja häneltä mä ostin sen ja miettimättä sen kummempia. Ja mä luin vaan fyrkat käteen ja sain, mä ostin ihan suoraan käteisellä sen. Just. Kun mä siitä ilosta, kun mä olin saanut sen summan. Kokon. Joo. Ja Simon Brehm kävi usein Suomessakin siellä 50-luvulla. Niin kävi. Tuo kauppakorkea. Joo. Oli Harry Arnoldin orkesteri mukana myös. Niin oli, joo. Ruotsin radion tanssiorkesteri mukana. Joo. Just. No sulla on kumminkin, kun sulla saitit uudet soittimen, niin sit sulla riitti töitä täällä Suomessa. Vai oliko näin? No... Vähän... Surullisen koomillista oli taas se mun asunnon hankinta. Ai jasso. Kun ja mulla oli yksi tuttu tyttö siellä. Joo. Kotiapulaisena ja sellaisessa hienossa kalliissa varassa kivitalossa. Joo. Styrmarskaasta 3. Joo. Ja mä muistan aina sen, kun mä pääsin sinne ulko-ovesta sisään painamalla summeria. Ja sit mä menin hissiin. Joo. Ja ostin, mä olin ostanut, taikka saanut jotenkin umpiköyhän
kulkuripojan konsteillaan, niin naages nyhetteli. Ja se oli yhtä paksu kuin Helsingin Sanomat. Joo. Ja mä levitin sen hissin lattialle ja mä en täynyt nukkumaan sinne ja siellä semmoinen virkalakki päässä oli semmoinen vanha ja toimitti yövahdin virkaa ja löysi sut sieltä hissistä vai? Juu, se pui vaan nyrkkiä. Sääkeli suomalainen pulkuri ja mulla oli jalat pyssyssä, kun siellä ei ollut tilaa. Niin, hissin lattialla. Ja mä kuulin, kun se tuli, se ei älynyt pitää tulla hiljaa ja se tuli ylös ja tää oli semmoinen vanha hissi, jossa oli semmoiset ovet, joita vetämällä. Ja se hissi pysähtyi. Niin, joo, semmoinen varhainen. Joo, semmoinen veräjä semmoinen. Just, aivan oikein. Joo. Ja kun se äijä lähti yläkertaan ja joka ilmeisesti kuului hänen tehtäviinsä. Niin. Tietysti ja niin se pääsi alas sitten. Vai niin, taikka mä jäin. Mä olin oppinut semmoseen tekniikan, että mä jäin semmoseen puoleen kerrokseen. Niin, ettei sua saatu kiinni. Niin joo, se issi ei lähtenyt käyntiin. Niin, kun se oli siinä puolessa välissä ja veräjä auki. Joo. Veräjä pikkasen raulaa vielä. Just niin. Ja mä olin siellä jalat pystyssä siellä ratkaisevassa asuntopulvaria. Ratkesko se jotenkin johonkin suuntaan sitten pikkuhiljaa? Se ratkes noin lähipäivinä. Just. Ja se oli joskus Dramaten teatterin vieressä se talo. Ja ahaa. Eli ihan keskellä Tukholmaa. Joo. No soittelit sä siellä Tukholmassa? En. Et? En. Tavuakaan. Ei yhtään. Sitten tulit kotiin tänne Suomeen ja rupesit soittamaan. Joo. Just. Mä jouduin taas sääläyksiin laivalla. Jaha. Sekä laivan matkan jälkeen tullimiehen kanssa, joka rupesi vaatimaan sitä tulottavaksi. Se oli niin uuden näköinen. Niin. Mulla oli täystyö vakuutella sille. Ja niin, kun sulla ei tietysti ollut mitään kuittia siitä. Niin, ei mitään. Niin, kun sä et maksanut sen suoraan
Kouraanera. Joo. Ja selvisit se siitä tullimiehestä? Vai joudut se jotenkin vaikeuksia? Jouduin. Mulla oli hirveen piti olla hirveän hyvät uudet, että mä pääsin sinne. Se paikassa se torvi siellä niin laivarannassa. Ja se oli ihan tuliterä. Hieno uusi, niin. Joo. Ja tuota, kultalakattu tenori. Just. Eli niitä ei ollut Suomessa paljon osilla. Ei ollut juuri kellä. Niin. Joo. Ja sä sait sen kumminkin sieltä pois sitten. Juu, vaan mä niin sille heti vain, että siellä muusikkona vaikka mä en luvalla siis sanoen pirulauta mä en osannut soittaa ääntäkään. Niin? Mä rupesin havaittua niin taas häiritseväni ienikuisella amatööriharjoittelulla, niin Savan talon asukkaista, missä mä asuit sillä. Niin, joo. Missä kai sä asuit sillä? Asuit sä Helsingissä vai? Ei, ei. Kun siellä Tukholmassa? Täällä missä? Tampereella, just. Sä asuit täällä kerrostalossa ja joo. Ja se kaikuku. No se on. Kammio. Ja niin, tietysti, joo. Tenoris on semmonen ääni. Joo. Ja siellä mä sitten siellä sitten harjoittelin. Niin, ja mut kun mä en naapurit lakkas sanomasta päivää ja sit mä rupesin välänin epätoivoisena kävelemään sinne kohti hautausmaata. Aha. Siellä oli yleinen saura laitos. Ja joo. Siellä oli semmoinen vanha täti, joka sitten kuurasi sitä just yleistä pesuhuonetta. Ja niitä oli vissiin pari sitten. Ja toisessa se oli se siivoja, joka ei onneksi nostanut meteliä ja saat sä harjoitella siellä sitten? Niin, joo. Ja se ei häirinyt ketään? Ei, koska se ei ymmärrettävästi, toivottavasti ymmärtänyt jatsisoitosta. Mitä? Ja alkeista varsinkaan mitään. Just. Sillä tavalla se on lähtenyt käyntiin. Joo. No niin. Sitten mä pääsin ensimmäiseen bändiin ja se oli tää Agrekaria. Vai
ketä ne oli? Mikä sun ensimmäinen bändi oli? Se oli tanssibändi, kun oliko se viitoset tai kuutoset. Kun se oli, riippui kun... Kuinka monta soittajia siinä oli? Niin. Just. Ja se oli tämmönen paikallinen bändi täällä? Joo. Ja sitten Agre pyysi mua. Omaan bändiinsä? Joo. Just. Ja se oli kutsu isolla koolla, että onneton. Että sä pääsit niinku eteenpäin siitä oikein. Niin kovasti. Joo. Just. Ja onneksi oli Nixilan bändi. Niin. Ja mä haluaisin. Siellä sai kaikki tehdä omat stemmansa. Joo. Ja se oli vapaa. Joo. Kuinka sä siinä soitit? Mä olin... Olisiko se ollut puoli vuotta? Joo. Mut sitten me... Ja sitten? No Agrella tuli morsiomisen kanssa riita ja me alkoi kahdessa sovinnossa juovaa viinaa. Ja... Aijassa. Ja sitten hän heitteli toisiaan juomalla silaan. Aija. Oikein. Kunnolla. Joo, se oli Oulussa se. Marsi. Niin. Joo. Ja sulosena toi A-Kari ja no, mihinkä sä sitten menit sen Agren jälkeen? Oliko sulla joku bändi sitten, mihin sä menit? No sitten mä lähdin Helsinkiin. Niin sitten sä menit Olli Hämeen bändiin? Joo. Just. Eiku Ouruuteen. Helsin Ruuteen ja sitten Hämeen. Joo. Just. Ja sitten Hämeen bändiin ja... Ja muistatko sä mihin sitten? Jatkoit sä siitä vielä jonnekin? Sä rupesit tekemään sovituksia? Juu. Koska sä rupesit niitä tekemään? Yksi kuvaus siitä, niin oliko se yksi ykköseltä tai kakkoselta? Maria Virolainen. Joo, tiedä. Kysyi mua ihan yllättäen, että jos mä voisin tehdä sovituksia bändille, jos oli jopa viuluja. Niin. Mä en tiedä. Mun ensimmäinen sovitustyöni oli sitä, että mä pyysin Teuvo Suojärveä, joka oli Nero. Mm-hmm. Niin tuota... Mun piti sitten laittaa niitä ääniä
hajalleen niitä viulujen ääniä, että että se olisi yhdessä ja... Joo. Mä kysyin sitten, mä sanoin, että mulla on nyt tää ja tää soitu työn alla. Teukka nauru niin toivottavasti. Se oli kyllä hyvän tahtoinen kundi, että olihan se niin kiltti mies ja ei se mitenkään tyrmännyt. No se oli hieno, kannusti. Joo. No siinä. Teettis terveki. Ei. Se oli hyvin vähän. Joo. Mä rupesin sitten tekemään yksin. Joo. Ja tää menee nyt vähän hitaaksi, kun mä osaan sen verran sulle selittää, mut sit mä rupesin saamaan niitä mainoshommiakin. Joo. Ja mä tein... Sä teit mainosmusiikkia, niin tein. Joo. Mä sain jopa omia sävellyksiä tehdä. Niin. Partituureja. Joo. Se oli silloin joskus 70-80-luvulla, eikö se ollut? Se oli jotain sellaista, juu. Joo. Muistan sen vallan hyvin. Mua pyydettiin tekemään semmoista espanjalaisaiheista isompaa työtä ja mä annoin sille nimen iberialaisia kuvia. Ja joo. Esitettiinkö se, missä se esitettiin? Useissa kaupungin orkesterissa ja konserteissa. Joo. Aha. Ja se on sitten jotain muutakin tämmöisiä isompia töitä. Niin. Vai onko tämä semmoinen? Sitten oli kaupunki auringossa. Aha. Se oli... Onko se joku tilaustyö? No se oli myöskin. Minkäs orkesterissa oli? Tänne, Tampereelle. Se oli ympäri Suomea. Ympäri Suomea, aha, joo. Tämä alkaa käydä raskaaksi. Musta tuntuu, että mä kyselen sulta ihan näitä loppuaikoja nyt sitten. Mitenkäs mihinkäs saakka sä suunnilleen näitä sävellyksiä ja näitä teit? Koska sä niin kuin lopetit soittamiseen. Sitten mä sairastuin. Joo. Koska sä sairastuin? Mä sain tämän aivoinfarktin. Ja sen jälkeen se loppui. Joo. Just niin. Hommat loppuu ja mä joudun
eläkkeelle ja sitten se muuttui taiteilijan eläkkeeksi. Joo. Sä et taiteilijan eläkkeeksi, mä muistan myös hyvin. Joo. Mut mitenhän vuosien oli, sä et muista? 85-86. Jotain semmoista, joo. Siitä lähtien sä et nyt ollut täällä Tampereella. Joo. Just. Herrastellut. Herrastellut Tampereella, joo. Niin. Joo. Sen takia tämä haastattelu, kun mä puhuin tuon Otku Rajalan kanssa ja puhuttiin siitä, että kun me ollaan paljon haastateltu näitä vanhoja muusikoita, niin aina sun nimes sieltä putkahtaa esiin, että pitäisi saada kyllä Sepokin haastattelu. Joo, joo. Että kun se aina putkahtaa semmoisissa mukavissa asioissa. Että hauskoja kaskuja olet kertonut paljon ja tämmöistä. Joo. Minä, mulla on ollut semmoinen vika, että mä oon hölöttänyt. Niin. Olen päästänyt suustani yhteen toista. Ei se mikään vika ole. Se on ihan hauskaa. Niin, no kyllä, joo. No, se yleensä tunnelmaa aina nostaa sellainen. Eihän sitä voi viaksi laskea miehessä sellaista. Ei voi, ei voi. Joo. Mut kyllähän tässä nyt ihan kivasti, kuule, tuli näitä sun ensimmäisiä alkuaikoja tänne ylös, että me saadaan niinku tonne, kun me kerätään näitä kaikki, että suunnilleen samalla rahastellaan kaikkia ihmisiä, suunnilleen samoja asioita näistä muusikoista. Siellä tutkija kun tutkii, niin ne kuuntelee. Joo, kerroks mä siitä, kun mä olin siellä Amerikassa. Et sä siitä kertonut mut, kun et sä olit vaan siellä? Mä olin Bostonissa. Joo, mä olin siellä. Joo, mä olin siellä 2 kuukautta. Kautta. Joo. Ja sit mä... Onks siinä suomalaisia samaan aikaan muita? Ei oo. Ei silloin oo. Joo. Mä olin Vainoa. Joo. Se muutamia kiinalaisia oli siellä mukana. Hyviä. Ahkeria. Ja... Tai oliko se japanilaisia? No ne on vähän samannäköisiä. Niin on, niin. Käytiin syömässä sitten kiinalaisessa ravintolassa. Ja niin, se on hyvä ruoka. Niin oli, joo. Joo. Opiskelijan rahoihin sopiva. Joo, kukkarolle sopiva. Joo. Just. Mut siellähän on siellä Böflis kyllä ollut paljon suomalaisia, mutta viime vuosina enemmän, mutta silloin aikaisemmin vuosina ei vielä paljon ollut. Joo, kyllä. Pitää paikkansa. Joo. Mutta se oli ihan hienoa, että miten se sinne pääsi? Miten se sinne etsit hakea? Äni Sarmanon kautta. Niin, mä pistin vaan lapun. Absolut sisään. Joo. Niin. Aivan niin. Sitten ne kutsui sut sinne. Joo. No se oli ihan hienoa. Mä läpäisin sitten. Kokeilti kaikki. Niin. Ja mä pääsin. Tutkinnon siellä. Mä pääsin aika korkealle asteelle heti alussa. Ja joo. Sait diplomi pois lähtiessä. No melkein. Niin. Amerikkalaisen kalssin puoli, joka toimii diplomille. Ai jaa, se on näin. Just. Semmosta. Mä
nyt kiitän sua kauniisti, että sinä jaksoit kumminkin mulle vastailla näihin kysymyksiin. Ja kyllä me tästä aika paljon asioita päätetään. Sellainen, joo. Niin, onko sulla mielessä tätä? Noin. Arvio. Noin arvio elämästä. Niin. Just. Eihän sitä tietystikään kukaan pysty 100% sanomaan kaikkia asioita, mutta kyllä tästä nyt semmoinen selvä, tulee sun tota, soittokaares esiin kyllä elämässä aikana tästä. Joo, kyllä se oli aika pitkä joskin. Aika monipuolinen se kumminkin on ollut. No sitä se on ollut. Joo. Että semmosia. Kiitoksia sulle hyvin paljon, että sä jaksoit ottaa mut vastaan tänne. Jutellaan näinkin paljon. Voi helkkari. Kiitos. Sinulla on se suuri vaiva. No en mä nyt tiedä, että tämä niin suuri vaiva on, mutta aika kiva aina haastella näitä ihmisiä, vanhoja muusikoita, kun ne kertoo niin kivoja juttuja aina.